Mä valitsin tämän ammatin, koska mä tykkään siivota. Mä haluan itselleni nyt ensimmäisen ammatin ja tulevaisuus näyttää siltä, että työpaikkoja tulee olemaan. Eli töitä piisaa jatkossa ja tämä on aivan mahtavaa puuhaa. Eli mä olin ennen lähihoitajana ja mä vaihdoin alaa toimitilahuoltajaksi. Ja mä toimin oppisopimuksella, mulla on vuoden koulutus ja mä tykkään tästä työstä. Sitten kun mä valmistun helmikuussa, niin mä aloitan työt Seinäjoen kaupungilla. Ja laitoshuoltajille on paljon töitä. Olen valinnut tämän työn, koska tykkään ruumillisesta työstä ja tässä näkee työnsä jäljiä. No, tässä näkee työnsä jäljen ja mä oon aina tykännyt siivouksesta ja tykkään, että on siistiä. Tämä oli mulle aika luonnollinen valinta. Molemmat suorittavat puhtaus- ja kiinteistöpalveluaan ammattitutkintoa ja laitoshuoltaja ja toimitilahuoltaja ovat siis tutkintonimikkeitä. Toimitilahuoltaja valitsee ylläpitosiivouspalvelut ja hän työllistyy päiväkoteihin, kouluihin, virastoihin ja laitoshuoltaja valitsee laitoshygieniapalvelut. Hän työllistyy sosiaali- ja terveydenhuollon laitoksiin, esimerkiksi sairaalaan. Opiskelija saa opettajan tuen, oman ryhmän tuen ja henkilökohtaistamisen myötä esimerkiksi terveydenhoitajan kautta voidaan etsiä eri tukimuotoja. Koulutuksen haetaan Sedun sivujen kautta tai TE-toimiston kautta. Haetaan avoimia koulutuksia ja jos sopivaa koulutusta ei sillä hetkellä ole auki, jätetään avoin hakemus.